vaikka pistää kahvittua. Niin. Siinä on tosiaan tuo meidän. Valmistautukaa alas. Mahdollisesti. Onko siellä joku pihalla? No tämähän nyt on, jos me mennään kuumailmaan. Terve! Kuuluuko? Kuuletteko te? Onko komiaa? Hauskaa? Pidä huolta kamerasta. Polvilla vähän. Ole vähän. On mahtava. Kotia kuuma ilmapallolla. Tää oli kova. Tää oli aika kova. Pieni vähän tulee. Otetaan tuosta pieni töyssy. Komia. Kartaa. Tänne päin vähän painoa siihen.